Varmuuden vuoksi. Mönkiellä vietiin. Mönkiellä. Tuu Sami pois sieltä. Ei siinä on hyvä. Siihen pääsee niin saatana helpolla. Nyt on vettä. Ai pääsee helpolla vai? Pitääkö meidän kokeilla, kun helposti sinne pääsee? Vittu, pitääkö laittaa toi karakka toiseen paikkaan, jos tos olisi pitävämpi paikka? Minä haluaisin tuohon. Lähettäkö Rene sinne? Älä viitti. Anna mennä, anna mennä. En mä viitti, mä olen joku vinssipiste eka tähän. Ei Sami se upottaa. On tässä 2 konetta, saahan se vinssattua. Tiedän! Nyt menee varresta sisään. Mitäs tän heittäis tonne? Häh? Pääks pystyy? Häh? Kokeile. Ja rasti laitettu paikalle. Tyytyväiset rastin laittajat siinä. Joo. Ammutte! Kokeile tulille, Jobi! Jobi! Kokeile käytiin sitä! Vaihda vapaalle käymään sitä! Ei paalla! Siihen niin pysäytyin juuri, putos juuri sinne renkaan rungon väliin. Eikä mitään, voi se mitään. Sitten emme voida Sille vuotaa pakoputki. Se vuotaa pakoputki. Mä tuun sinne, mä viedään toisaan, mä vedän sen tonne rastille. Ota Lari kiinni tonne. Ei se sinne, vaikka kävelee uistamalla. Ota kiinni tonne. Varmaan asen. Niin, mutta vieläkin kävelee sinne. Syötää sen sinne. Vittu tää on kylmää! Ei, nyt on syksy. Pikku huoltotoimenpiteet, niin kyllä se käy sen jälkeen. Se puu on nyt keskellä. Epsi menee veden alle. Pakilla yhtään kateen. Mulla haukkaas tosi vettä. Tappikin ottanut vettä. Tosi veden lisää koneeseen. Onko se kylmää vai ei? Ei. Tää tottuu jo. Pyyhkeet on kyllä ikävä kyllä autolla, mutta Mikä kokonen on? Narua! Väärä suunta. Vittu! Laat se löysälle se kone! Noniin. Nosta! Ei tarvii enää. Riittää. Kuvaa vaan. Voi laittaa painaa taas menee putki. Arme jeesa on Jobi. Täällä on putki pinnan yläpuolella. Niin. Jos on ilman tosta ja tuolta, niin kestää kyllä. Ota kamera. Täällä on kamera. Ota kamera taskusta. Täällä on koko purran piiri. Markku, kuule. Ota pysynyt tässä. Nyt on. Onko se liinas löysää? Kai kaverit täällä on. Pari turistikuvaa. Pari välikuvaa. Alho kuule. Tää toi. Tää on tullut. Mistä se Markku, kun se ei kuule? Niin tuolla on rasteja, hei tuolla. Joo. Pitäisikö meidän mennä sinne? Vielä kuulemma puhelinta laululla. Tää on Honda-sarka kiinni, se kaatuu heti. Joo, hyvä.
tuo sen tänne, niin tuo ainakin jemmastaa. Mä luulin, että on akku loppu, mutta tää vaan toimittuu tuon. No, vitosena tulee nyt ainakin. Joo. Tässä on se puu, täytyy nostaa ylös. Mitä? Onko ylestää? Mulla. Missä kamera? Täällä! Koittaa ottaa kuva. Ei se sano. Oota vaan. Ota hanskat pois ensin. Linssi auki. Ai, mutta et saa koskea. Niin, se on, mä pidin vaan sitä. Osuuko se sen rasti?